sitten on tilaan saatu avaimet ja käydään vähän katsomassa, miltä se näyttää. No niin, eli tämän näköinen toimistotila. Väliseiniä löytyy tässä näin. Ja parkettilattia. Lämpöilmapuhaltimia on täällä ja löytyy tuolta myös tommonen varastotila, takahuone. Mini keittiö. Pääsee kokkailemaan. Suihkuhuone ja vessa. Mahdollisesti tehdään tänne vielä yksi suihku lisää. Upeat näköalat suoraan toisen rakennuksen seinämää ja sisäpihaa. Ja tosiaan nämä väliseinät tästä puretaan seuraavaksi alas. Varastotila jätetään mahdollisesti tänne taakse. Siellä on kahvinkeitin jätetty meille lahjaksi. Ja tuolta pääsee tavarahissille sitten. Tän näköinen tila. Ja oikein hyvä fiilis. Oikein hyvä fiilis tästä kaikesta. Tästä tulee nyt sitten Muay Tribein sali, heimon päämaja. Ja tää tullaan tekemään ihmeellisiä asioita hyvällä porukalla. Tästä se alkaa.